Tervetuloa joulukalenterin pari, ja sehän on 5.10.13. Mä pidin toisella kädellä kalenteri, ettei tää pudo mun sylistä, mutta ei mitään. 13. päivä, epäonnen päivä. Mutta katsotaan, onko epäonnea meidän joulukalenterissa. No ei ainakaan voi olla niin huono epäonnea, kun viime päivinä peränä Jimmiä tulee ja näin edespäin, niin 13, 13. Nyt on ainakin isompaa luukkua tarjoaa tossa noin. Mitähän se voisi olla? Nyt on se susu nähty. Se on joku... Voisiko taas duplikaatti? Itse asiassa tää on tämmönen iso geisha. Iso fatser. Voisiko se olla geisha patukka? Ei oo vaikeet. Ei oo vaikeet. Keskity hyvään. Hyvää Lusianpäivää. Onks tänään Lusianpäivä? No hyvää Lusianpäivää teille kaikille. Ai että, geisha on piru hyvä patukka. Kyllä maistuu, kyllä maistuu. Ja kun kerta näköjään oli 13. päivä, niin kerrotaan epäonnen tarina. Lentävä lumia. Taisi olla vuosi 2015. Meikäinen oli valmistumassa pikkuhiljaa koulusta ja opparia väänsin kovaa vauhtia. Ja oli hommannut semmoisen Nokia Lumia 520. Olihan tämä melkoinen upgrade siihen radioaktiiviseen puhelimeen verrattuna. Vaikka Windows Phone olikin ja silloin oli paljon puhetta, että ei siinä voi tehdä mitään, mutta kyllä siinä kaikki WhatsAppit ja pieni vähän kusisempi Instagramin versio oli ja kaikkea tämmöistä. Hyviä siinä ohjelmat toimii, ei sen mitään, ja halpa hyvä puhelin, niin sitä oli mukava käyttää. Ja kyllähän sitä muutama vuosi tulikin käytettyä, mutta sitten eräänä kohtalokkaana syyspäivänä meikäinen oli palkamassa pyörällä kohti koulua, tehtiin opparia kaverin kanssa, niin siellähän se meikäläisen hupparin taskussa oli tämmönen lumia, ja sitten jossain kohtaa vaan kuului plup. Mikä plup? Ei siitä ihan tommonen ääni kuunut, kun lumia lentää taskusta asfaltilla. Mä ei saakeli, nytkö se hajosi, ja menin ottamaan lumian maasta ja katson, ei saakin, näyttö aivan säpäleinä, että se oli sen lumian tarina siinä, vai oliko? No, meikään sitten uutta puhelinta taas hommasi, mistä varmaan kerrotaan itse asiassa taas jossain toisessa tarinassa lisää siitä seuraavastakin puhelimesta, mutta hommasi uuden puhelimen, mutta sitten aivolla sattui olemaan kanssa Lumia 520, ja siinäkin oli jotain probleemaa, että se ei toiminut, siinä oli näyttö ehjänä, mutta muuten oli sisältä hajalla. Ja mulla taas oli sitten Lumia, jossa oli näyttö hajalla, mutta sisältä muuten ilmeisesti ehjänä. 1 + 1 = 2, ajatteli meikäläisen iskä. No iskähän lähtee sitten, iskä on oikeasti ihan näppärä noiden teknisten laitteiden kanssa ja autoja, remppaa ja kaikkea mahdollista pikku elektroniikkaa säätää, niin no sehän lähtee vähän älypuhelimiin kulkaas availemaan, ja eihän silloin varmaan mitään ohjeita katsottu, vaan lähdetään availemaan ja katsotaan, saisiko sen näytön otettua aivon puhelimesta ja laitettua mun puhelimeen ja sais vielä yhden ehjän älypuhelimen. No iskään siinä aukoo ja itse asiassa saikin sitten sen näytön siihen toiseen puhelimeen. Moi, ei saake, ei tähän oikeasti onnistu. Ja sitten on ehjä Lumia puhelin, missä on näyttö. Ja siinä mä koitan, puhelin menee päälle, mutta ei näyttö toimi. Vai toimiiko, vai eikö toimi, vai toimiiko. Siis se näyttö, se toimi 50% alaosasta muistaakseni. Vai oliko yläosasta? Jommin kummin, että se 50% näytöstä toimi ja 50% ei toiminut. Mä en oikein tiedä, miten se oli mahdollista, mutta ei sitä oikein hirveästi käytetty, että pikkusen pystyi tekemään jotain, mutta ei kyllä hirveästi tehty, niin taisi se lumia jäädä jonnekin iskän romukoppaa silloin, ja meikään ihan seuraavaa puhelinta kyllä käytteli ihan innoissaan siinä kohtaa, että ei nyt iso menetys, mutta ainahan se harmittaa, kun olisi kiva edelleenkin näyttää täällä muutakin kuin tätä boksia, mikä on mulle jostain syystä jäänyt. Mutta näin kävi sille Lumialle, mutta ainakin jäi taas yksi mukava tarina teille kerrottavaksi. Muhuutta ei siinä mitään. Kiitoksia, kun katsoitte tämän kertaisen joulukalenterijakson, ja palaillaan taas toivottavasti huomenna asiana. Kiitos kaikille ja oikein hyvää ensi kertaa. Hei hei!